Heinola. Pistäkää nimi mieleen, se on Hätänen jätkä. Kiitos. Bassossa Antti Karisalmi. Ja lisäksi pyydän saada kiinnittää erityistä huomiota siihen, että tätä tilaisuutta varten tänä iltana Antille sekä Tuomakselle räätälöitiin viralliset basistirotsit. Nyt ollaan todella syvällä jonkun ytimessä, en ole ihan varma minkä. Mutta jos kuunnellaan erittäin tarkasti, saatetaan löytää vastaus. Vastaus löytyy tuulelta. Kuuletteko saman, minkä minäkin? Kuuluuko sinne tää jumalainen ääni? Taivaallinen soundi? Ai että. Tää voi tarkoittaa ainoastaan yhtä asiaa. Tää tarkoittaa sitä, että paraikaa Helsingin jäähallissa meidän jalkojemme alle kutoutuu pehmeä, ylellinen, kuohkea syntikkamatto. Ja sen punoo meille kosketinsoittimellaan Saara Metsberg! Rummustallaan rytmiin liittyy juuri Ville Kela. Ja tää seuraava kappale. Tässä konsertissa käydään läpi 30-vuotista matkaa. Tää on erittäin tärkeä virstanpylväs. Tää oli biisi, josta aikanaan kaikki sai alkunsa. Tää ei ollut ensimmäinen kirjoittamani kappale, mutta oli ehkä tärkein, sillä tää on biisi, joka aikanaan avasi mulle ovet musiikkibisnekseen. Ja ilman tätä biisiä tuskin esiintyisin tässä tänä iltana teille. Mä oon paljosta velkaa tälle kappaleelle. Mä nimi on Karhun elämää. Tää menee y ja ka ja y ka ko. Tää
elääkin oppisin. Siihen asti elän karhun elämää. Kuukset, jos tulisit, ja joskus silmiin katsoisit.